Vähän mieltäkin suojelua. Niin, notkelmassa, niin se pohjoisesta tulee. Niin, niin. Taustalla on Oulangan kiiltokönkää yläpuolinen pikkuköngäs ja tämähän on Oulangan tuosta kiiltokönkästä taimenet, vaellustaimenet, että hän nousee sulle sopivalla veellä yli ja tää on yksi kutupaikka tässä, kalastus kielletty ja tässä on, tulee näitä arvokkaita vaellustaimenen poikasia tämä koski tuosta. Ollaan täällä Oulangan kansallispuiston Oulankajoen kiutakönkäällä ja tässä on tämä omeen kuohunut tällä kertaa niin pakkaseen johdosta niin tuolla jääkanne alla. Kesällähän tässä on komia kuohu tässä, mutta tämä näkyy tuolla jääkanne alla tätä kohinaa ja kosken kuohua. Tässähän kesällä niin näkyy myös taimenia hyppäämässä kuohuihin, könkään kuohuihin. Ja tässä on 30-luvulla niin tehty kalatie, kalaväylä tässä kallion juuressa ja tietyllä V-korkeudella nämä Oulangan taimenet niin pääsee kiutakönkäästä yli ihan omikseen. Ja tästähän vieressä menee karhukierrospolku, joka on Suomen suositumpia vaellusreittejä ja se tässä on tämmönen päiväretkikohde myös tähän könkäälle ja tässä on kiutakönkäällä niin on Reino Rinteen muistopaasi tuossa, missä on hänen yhden runon lause, että älkää koskeko tähän jumalaiseen veteen, koska ihminen tarvitsee sitä. Älkää kastako likaisia käsiänne tähän jumalaiseen veteen, koska ihminen tarvitsee sitä. Reino Rinnehän kävi niin Oulankajoen koskien puolesta, Kitkajoen koskien puolesta ja Kitkajärven suojelun puolesta niin Kuusamon koskisotaa aina 50-luvulta niin 80-luvulle saakka. Ja hän sitten lopulta onnistui tässä vuosikymmenten taistelujen jälkeen ja koskien suojelun lailla 87 suojeltiin Kuusamon kosket. Ja sen johdosta yhä tänäkin päivänä voidaan kuulla niin kiutakönkään kuin jyrävän kuohut ja pauhe. Reino Rinnellä oli tämmönen runo kuin kiutaköngäs kuin koskien kuoro, jyrävä kuin ukkosen urout. Teidänkö nyt on vaieta vuoro, tuoniko täyttävi tyhjät purut?
että Kuusamossa porohoidolla on pitkät juuret ja kuusamolainen porohoito niin on osa elävää tätä perinnekulttuuria ja nautintaa. Ja myös matkailu, vetovoimatekijä ja tietenkin arvokas ruoka lisää ollut ihan kaiken historia yhä tänäkin päivänä. Poron käristys puolukoilla on oikein hyvä. Ja mutta näkyy, niin näissä on matkailijoita ja lapsia käynyt täällä Oulangan puistossa näitä poroja tervehtimässä. Että ne kiinnostaa niin suomalaisia kuin ulkomaalaisiakin vuodesta toiseen. Hienoa, kun Kuusamossa on porohoitoa. Kuusamo on villiruuan koti. Suosittelen.